Meillä on siis kisan viesti. Jokaisella on yhden kierroksen osuus, eli 1,5 kilsaa. Jyrkkiä nousuja, tosi pehmeitä mutakohtia. Siinä saa olla tarkkana, ettei riko itteensä kun tulee alas sieltä. Topi on vähän kyselikin muuta, että jännittääkö, ja kyllä muuten jännittää. Jännittääkö tuo? Italialainen hotelli. Mikä haisee? Italialainen hotelli. Mietitään niinku Flori tai mikä. Ai vitsi. Saatiin hotellihuone, jossa on italialaisen hotellin tuoksu. Se on ihan tämmönen auto. Aika yllättävä. Niin, yllättävää kyllä, mutta... Täällä on 3. 3 sänkyä. Tuleeko meille joku kaveri? Joo, sitä pitää nyt jännittää sitten. Saadaanko joku kaveri sitten? Hei, kato. Oho! Siis mitä? Täällä on joku juoksuhistoria kirjattu tänne. Joo, vois kyllä lähteä syömään. Joo, lähdetään syömään. Saavutkin tänne Torinoon. Meillä on täällä EM-maastot ja pikkusen on matkustuspäivästä väsynyt, mutta ei mitään, pistetään tästä vlogi käyntiin, että tervetuloa vlogiin. No niin, huomisen rata testattu ja ylämäki on aika pitkä ja semmonen aika tekninen. Ja sitten alamäkiä siinä oli kanssa, varsinkin yksi kohta on semmonen tosi niinku jyrkkä semmonen pudotus siinä. Et siinä saa olla tarkkana, ettei ei riko itteensä kun tulee alas sieltä sitten. Että kiinnostavaa kyllä päästä juoksemaan huomenna tässä. Että, ja hauska erikoisuus toi, että juostaan tosta niinku tommosen linnan tai tommosen museon läpi sitten. Kiitos, ei, mau! Meinun jäädä vähän suustaankin kiinni parissa kohtaa, kun tullut noita tuttuja sitten vastaan niin muista maista. Et se on kyllä silleen hauska. Ne on semmosia kavereita, mitä ei niin oikein muuten tuu sitten nähtyä, mutta kun sitten leireillä tai sitten tämmöisissä kisoissa, niin se on aina hauska nähdä tuttuja kavereita. Nyt on vähän keli kirkastunut, niin näkyy Alpit. Ei näkynyt yhtään tossa aamulla. Aika semmonen pitkä päivä ollut tänään, mutta tässä nyt ollaan menossa nukkumaan ja huomenna on tosiaan kisapäivä ja aikainen herätys. Herätään silleen, että lähdetään uudelta aamulenkille ja sitten meidän kisa on huomenna siinä 10:30 aikaan, että lähdetään 8 aikaan sitten sinne kisapaikalle sitten bussilla. Rata on tosiaan pikkusen silleen haastava, että vähän semmoista epätasaista pehmeitä nurmikkoa niin kuin parhaimmillaan ja sitten pahimmillaan semmoisia tosi pehmeitä mutakohtia. Sitten ylämäessäkin on tosi semmoisia tavallaan teknisiä kohtia, että on tosi tavallaan jyrkkiä nousuja, että niin kuin onneksi nyt piikkari pitää ihan hyvin niissä ylämäissä, että uskon, että ei niissä nyt liian pahaa ongelmaa tuu, että pitää vaan katsoa se ylämäki, ettei siinä tuhlaa kaikkia voimia. Mutta tänään on tosiaan hauska, kun siellä on porukka mennyt lenkkareilla tutustumaan siihen rataan, niin se on jostain kohdassa ollut niin liukas ja märkä se rata, että sitten kun on tullut tosi jyrkkiä kohtia siinä niin kuin radassa, niin se on ollut niin liukas, että siitä ei ole vaan porukka päässyt yli. Sitten siellä on menty ihan nelinkontiin ja pahimmillaan näkynyt semmoisia kynsien jälkiä siinä maassa, että kun siitä on yritetty pitää kiinni, että päästäisiin ylös. Mutta joo, mielenkiintoista päästä kisaamaan ja huomiseen.
Niin, kello 6 aamulenkki on jo loppupuoliskollaan. Heijastelet mukaan. Joo. Aika vilponen täällä Italiassakin. Autot on ihan tässä huuteessa ja näin. Meidän hotelli on vähän tämmöisellä, sanotaan, semmoisella alueella, että ei varmaan ihan parasta kuvaa Torinosta saada. Tää on ihan tämmönen teollisuusalue vaan, että aika karut on lenkkimaasta, mutta onneksi tiedät, ettei hirveästi tarvitse lenkkiäkään. Karut tulee olemaan myös kilpailu. Niin, se valmistaa siihen. Siellä on semmoset jouluvalot, että no, onneksi ei oo minun naapuri. Vähän kyselikin multa, että jännittääkö, ja kyllä muuten jännittää, mutta jännittääkö sua? No joo, kyllähän tää tietenkin pitkä syksy ja painettu vähän semmoista niinku peruskuntoa, nyt kun pääsee maistamaan happoa pitkästä aikaa, niin onhan tietyllä tavalla aina uusi. Joo. Tuo on varmasti epämiellyttävä kokemus. Itselläkin just nimenomaan, kun on just semmonen uusi kokemus, että kun se tonni vitosen kisa, niin sen tietää radalla, että mitä sillä on tulossa, mutta tästä ei oikein tiedä, että minkälainen haputus siinä oikein iskee siinä ylämäessä sitten. Että... Kaikki annetaan radalle jo. Niin, sitäpä justiinsa. Tässä tosiaan kun on yö ollut pakkasella, niin tää maa on aika kohmeinen vielä, että nyt olisi aika lailla paras hetki niin vetää kisaa, että toi maa on vielä niin silleen kovaa, että se saa nähdä kuinka pehmeäksi sitten menee tästä, kun alkaa keli lämpeämään, mutta luulisin, että ei se kovin nopeasti rupea tosta lämpenemään. Niin. On toki pari sarjaa siihen juoksee alle, mutta näillä ensimmäisillä sarjoilla niin varmasti on aika kiva juosta, ja sen takia nämä varmasti on tällainen kukonlauluaika nämä kilpailut. Niin. Jep. Nautitaan tästä pakkasyöstä. Meillä on siis kisanan viesti Mixed Relay, että siinä on 2 miestä ja 2 naista. Minä ja Topi ja sitten Camilla ja Viola. Jokaisella on 1 kierroksen osuus, eli semmonen 1,5 kilsaa. Mä oon ensimmäisellä osuudella, sitten Camilla, sitten Topi, sitten Viola. Hyvin kyllä linimentit polttelee reissä. Se oli Camilla neuvo meille, että ei saa laittaa liikaa, mutta nyt sitä sitten miettii, että ehkä sitä tuli laitettu vähän liikaa. Joo, hyvin kyllä täällä muhii täällä jalat, se on valmiina. Hommasin tätä varten vielä erikseen tommoset maastopiikkaritkin sitten, jos on pohjassa tosiaan vähän enemmän tommoista grippiä sitten ja niihin sitten pitkät piikit. Ne tulee tosiaankin tarpeeseen tuossa reitillä. Mä lähden tästä verryttelemään ja katsotaan kuinka meille käy. Ei tästä nyt hirveästi kotiinviemisiä jäänyt tästä kisasta, että ei tullut makia maahan täydeltä. En oo kyllä tyytyväinen tohon omaan suoritukseen. Kyllä se vaan jotenkin tuntuu, että ei vaan olisi tarvinnut jonkun maastostartin tähän alle tai enemmän saada niitä maastotreenejä tähän
alle sitten, että ei jotenkin oikein osannut tuossa epätasaisella alustalla sitten oikein juosta ja alamäki kanssa oli jotenkin vaikea, mutta ylämäki tai alamäki tai sitten ihan vaan tasainen, niin tuntui, että ei kunnolla saanut semmoista kunnon rytmiä tuohon juoksuun sitten. Että... No yllättävän kovana se kuitenkin pysyi tuo reitti, nyt oli sen verran paljon pakkasta kuitenkin aamulla, että siinä oli ihan hyvä juosta, mutta on toi jep. Kyllä tuohon vähän reisi jäi työpätkälle, että ei siinä oikein päässyt kunnolla taistelemaan, että sai kyllä itse painaa ja yrittää vähän saada muita kiinni, mutta se oli semmoista itseensä tiukoja laittamista toisin ehkä niin toivon, että pääsi jossain porukassa roikkumaan. Joo, nimenomaan, että sulla oli vähän vaikea paikka oli sitten tosiaan, kun siinä niin kuin joutui sitten yksin käytännössä juoksemaan sitten ja ajamaan takaa. Kun on tämmönen pehmeä äijä, niin se on vaikea saada itsensä niin ahtaalle, kun oikeasti pystyisi. Että kyllä totta kai yritettiin kaikkea se laittaa, mutta ei se niin enää ei päässyt tuota kovempaa. Harmi, ettei sinne niinku, ei saatu pedattua sitä silleen niin hyvin, että oltiin siellä ryhmässä pysytty. Että... Ei, jokainen antoi kaikkea se tänään selitti tähän, että kyllä se Suomen maastokulttuuri pitää tästä lähteä nousemaan. Että ei muuta. Välillä otetaan turpaa ja välillä sitten iloitaan. Että... Jep, näin se oli. Yrittämään lähdettiin ja tällä kertaa se oli sitten tämmönen tulos, mutta niin. Jatketaan kohti niitä ratakisoja. Todellakin. Topi, Camilla ja Natali lähti tänä aamuna aikaisin lenkille siinä ennen kuin lähdettiin ajamaan lentokentälle. Ja mä ajattelin, että ei mun tarvi herätä noin aikaisin, että mä olin tässä tosiaan jäämässä tähän Vantaalle ja ajattelin, että mä voin tässä hyvin iltapäivällä nyt tehdä sen lenkin. Mut nyt kun tonne pihalle katsoo, niin ehkä se aikainen aamu ei olisikaan ollut niin huono vaihtoehto. Joo, se oli semmonen reissu EM-maastoihin, mutta eipä tässä muuta kuin kiitos, kun olet kattonut videon tänne asti ja painat tykkäys ja tilaa kanava ja